Moikka, minä olen Jaakko ja minä olen diakilainen. Tulin tänään kertomaan teille toisesta kristilliset arvot mielessä perustetusta järjestöstä, Suomen NMKYstä. 1840-luvulla Lontoossa perustettiin nuorille miehille järjestö, jossa oli tarkoitus saada nuoret miehet niin sanottujen hyvien harrastusten pariin, eli käytännössä pois kadulta rötöstelemästä, ja samalla saada Kristuksen sanomaa levitettyä. Järjestö sai nimekseen Young Men's Christian Association, eli YMCA. Järjestö rantautui Helsinkiin vuonna 1889 ja sai suomenkielisen nimen Nuorten miesten kristillinen yhdistys, eli NMKY, kavereiden kesken Namika. Fun fact. Yhtenä Suomen NMKY:n perustajajäsenenä toimi muuten Sakari Topelius. Helsingin NMKY on siis jo yli 100-vuotias organisaatio, ja alusta asti sen ideana on ollut tukea nuoria miehiä kasvamaan tasapainoisiksi aikuisiksi. Sen arvoja ovat olleet alusta alkaen kristillinen arvopohja, yhdenvertaisuus ja yhteisöllisyys. Käytännössä siis Namika haluaa tarjota paikkoja, jossa nuoret voi olla omia itseänsä. Siellä ne voivat kuulua porukkaan ja löytää mielekästä tekemistä ja pysyä pois kadulta rötöstelemästä. Kun järjestöjen keskeinen tehtävä on tarjota ihmisille osallistumisen mahdollisuuksia, sote-resepti antaakin NMKY niitä melko lailla. On harrastuksia kuten ohjattua nuorisotoimintaa, tukipalveluita, liikuntaa, musiikkia, partioa, leirejä, kursseja ja niin edelleen vielä loputtomasti. Namika toiminnallaan pyrkii vaikuttamaan ja vaikuttaakin nuorten hyvinvointiin ja ehkäisee myös syrjäytymistä. Nuoret tarvii turvallisia paikkoja ja NMKY pyrkii vastaamaan siihen. Vielä esittelyn loppuun toinen fun fact. NMKY toi koripallon Suomeen. Ennen Namikaa Suomessa vaan heitettiin keppiä, painittiin, voimisteltiin ja talvella hiihdettiin. Mä suunnittelin Namikalle seuraavanlaisen kehittämistuotoksen, eli nuorten oman Namika junioriraadin. Junioriraadissa nuoret itse suunnittelisivat ja arvioisivat Namikan toimintaa ja miettisivät, mikä siellä on kivaa, mitä pitäisi saada lisää ja mitä puuttuu kokonaan. Tämä raatimalli olisi kevyt, tosi matalan kynnyksen juttu, joka pidettäisiin esimerkiksi vaikka 4. vuosittain. Nyt lainaan sote-reseptiä. Järjestössä toimivien ihmisten aito, tasa-arvoinen ja arvostava osallistaminen on yksi elinvoimaisuuden avainkysymyksistä. Sivu 15. Osallistetaan siis nuoret suoraan tämän toiminnan suunnitteluun. Mä mietin tämän raadin silleen, että se voisi sisältää 3 osaa. Ensiksi kerättäisiin kokemuksia. Sitten keskusteltaisiin niistä kokemuksista ja toistuuko siellä jotain aiheita. Ja sitten lopulta ideointikierros siitä, mitä pitäisi muuttaa. Tässä mallissa on käytetty palvelumuotoilun periaatteita, jota kuvataan siellä äskeisessäkin sote-reseptissä tosi selkeästi. Siellä sanotaan, että palvelumuotoilu antaa välineitä vastata muutostarpeisiin. Ja NMKY:llä muutostarpeet tulisi sitten suoraan sieltä nuorten arjesta, mikä olisi aika siistiä. Raati toimii myös vaikuttamisen kanavana. Valtioneuvoston kanslian kehikosta voi päätellä, että elinvoimainen kansalaisyhteiskunta perustuu moninaiseen kansalaistoimintaan pohjaavaan kansalaisyhteiskuntaan ja sen uudistumiskykyyn. Eli Namikan junioriraadissa nuoret pääsisivät mukaan päättämään ja samalla vahvistuisi NMKY:n oma kehittämiskyky.
Mun mielestä tämä kokonaisuus sopii Namikalle tosi hyvin, koska se on osallistanut nuoria jo 180 vuotta ympäri maailmaa. Tässä tuotoksessa osallistaminen vain tehdään näkyväksi ja toistuvaksi käytännöksi. Se antaa äänen niille nuorille, jotka käyttää palveluja joka viikko. Samalla se tuo järjestölle konkreettisen tavan kerätä palautetta ja kehittämisideoita, jotka tulee suoraan siltä nuorten omasta arista. Ja vielä lopuksi koko työ nojaa siihen ajatukseen, joka tuli sieltä sote-reseptistä. Palvelumuotoilu on kykyä astua toisen saappaisiin. Mun kehittämistuotos noudattaa tätä periaatetta. Me ei tehdä muutoksia niiden nuorten puolesta, vaan nuorten kanssa. Ja lopuksi porilaisten marssi.